Savannin kuningas. Suomi poika pojalla menee lujaa. Takaisin viidakkoon. Korpe. Tää on ite laulu. Tämä on kyllä mestariluomus. No nyt tämä on tosiaan, tämä oli silloin teon alla. Mä eilen tuon noita jalkoja tuolle ratsastajahevoselle, kun siellä on se ratsastajanainen. Niin, ratsastajanainen? Niin, mutta ei se käänny muovista, mutta ei se käänny. Hevostakin samanmoista tein, niin ajattelin, että saa tämän mitan. Mitan otettua, niin innostuin tämmöstä, että väliin sitten jossakin. Jotakin tuota niin innostuu. Omat välineet. Niin, omaa välineestä tekehen sitten väliin, että itse tehdyt välineet. Niin, että sitten väliin, kun sen saa siihen malliin, että sen saa hyvin onnistuhun, niin sitten se lopettaa jo siltä päivältä tärkiää. Onko teillä leidillä joku esikuva? Ei sillä lailla, ei sillä lailla mitenkään. Että se on vain naiskuvio siinä. Että ja silloin. Ja silloin tuollainen itse sormuskin kiinnokkuu sinä itse. Siinä lukee itse, mutta siinä on niin hämärästi näkyy tuo. Aha. Siitähän pitäisi tehdä sormus meille kaikille. Pääse itsensä kanssa kihloihin. Tämä on hyvä ilme. Naulat, silmät on naulittuna. Kehenkään lienee. Tämä ratsu on tosi mahtava jalo. On häntä silloin. Näistä tulee ihan niin kuin nuo jouhet. Joo, ja Seppäkin sanoi, että on joku jo kerinnyt ajahan tuommoisen. Ne oli niinku uutta mallia rengasta silloin tuo kuvio, että niin oli jo joku ajanut jo tuommoiset renkaat, että niin uutta tuo kuvion malli. Entäs tämä hamonen? Joo, siinä on tuommoinen niinku joku pusero olisi näin solomettu. Täältä näkyy toiselta puolelta. Tässä olisi niin kuin hiansuus, näin napikki tuohon. Nuo on solomettu tuohon, saa kädet olla vapaasti tuohon huomaamisessa. Kauniit napit. Niin, että se on joku sen. Siinä on vähän tämmöistä ritarimaista kanssa, vähän niin kuin tästä haarniska. Niin, tuommoinen joku, onko se joku, olisiko se joku vesiränni tai joku semmoinen osana siinä. Skynnet on mahtava. Miten tää on lakannut niitä? Ei, että kyllä. Ja jumpperista löytyy muovikannosta tuota valamista pohjan syrjäkuviointia ja tuosetta. Tosi tyylikäs. Mitäs lajia nämä edustavat? Joo, siinä on noita hanhikorppikotkia tuollaisella kuivuvalla puulla.
Lakoputkilla vai? Lakoputkilla, putkista puu ja renkahaskia. Vultures, punaiset siivet. Niin yrittänyt sitten vähän, että tiedä sitten kuinka siinä on onni. Se sitten johonkin, millekä kohtaa sinne tulee. Ja... Joo, tämä on tämmöinen munkkikorppikotka. Siinä ne... Selkäsulat syntyy. Kyllä, joo. Hernesoppaa ja kyllä, sakua. Kyllä. Niistä niin nuotakin kansia sikinen tuosta sitten, mutta niin siinä on vähän kahta mahdollisuutta. Tää on hauska tää. Sitten nyt. Hyvä toi silmä, kun huulet on hyvin törröllään. Ilmaisee hyvin sellaista. Aika riemukas. Joo. Mistä syöksyhampaat on? No, oli se putkia, joo. Jos oli putkia, mä tuosta vain supistin tuota. Joo. Tuommoinen joku autonkin pakoputki. Osa tai tuommoinen. Niin. No. Se on vähän traktorinkin tuota etupyörän rengasta, että on tuota hojauskuvioa tuossa. Siinäkin on vähän tuommoista ryppymää sen päälle. Niin, niin on, sit tulee niin, sitä. Silloin niitä ryppyjä joka niin, paikassa norhuu. Loistovärit. Kastrollin öljypönttö. Ahaa. Tuossa. Se on kyllä muunnettu todellakin norsun pääksi. Joo, kyllä mä muistan sen aivan hyvin, kun mä siitä... Ja... Oli semmoista jännittävää siitä, kun yritti tehdä tuota kaikkia muotua. Että niin... Entäs tää tynnyrimäinen vartalo? Joo, siinä on tämmönen... Joku semmonen sylinteri. Se oli tämmönen... Tämmönen iso pelli mulla. Se oli mulla ensiksi tuo jalakin semmosena niinku siltanakin, tuo siltaverkkinä, mutta mä otin sen pois ja pistin sitten jonkun muun ja otin tähän tästä tämän värkiksi, kun se oli tämmöstä tukevaa iso. Niin, että ne on vähän kiertänyt eri tehtävissä. Niin, se on eri tehtävissä tosiaan mullakin ollut tämä. Ja... mutta niin kuin taideteoksen värinä, niin aivan. Kyllä, joo. Ja sitten tää pakkipää on sitten yhtäkkiä tällaista pläkki. Tuohon nyt tuli vähän liikaa tilikkumattua, mutta se nyt on siinä. No niin, joo, ne tekee kaikki viehättävästä kumia väliin ja jotain teräsharja häntää. Ja ne tulee niin, että mä oon niin onnellisen tietämätön siitä koulutuksen taiteesta, että sitä tekee omalla tuurillansa. Se on se itse taiteen on voimaa noissa raajoissa. Kyllä, ja kyllä on luonnossa, kun katsoo kuvassa, kun ne savanilla kun ne juoksee, niin ne on mukavia. Nopeaa niiden jalat liikkuu. Ja... Kaunis silmä. Sä oot tarkasti tutkinut nää. Et ne on... Tämä näytti niin mukavalta tämä, tosiaan tämä öljypohja. Jätin tuon, se ei lähtenyt sieltä avaamilla, mutta minä ajattelin, että olkohan siellä sitten, että näkee ainakin mistä se on tehty. Öljyn päästömutteria. Ihan kiltti. On kyllä se kiltti. Ei pure eikä halua. Ei, joo. Vahtisen nimi kumminkin. Mitä sä oot tehnyt muuten? Maanviljelystä. Tässä joo, ja karjanhoitoa. Tässä? Että... Niin, että... Sä päätit ruveta taiteilijaksi sitten. No en minä tiedä, mä rupesin vain näitä sitten...
sitten tekemään, että tämä nyt tuli vähän niin kuin mullekin sillä lailla yllätty. Kauan sä oot näitä tehnyt? 95 vuodesta lähtien. Joo, nämä on ihan uutta. No joo, kyllä tosiaan, että niin, nämä vuodet niin. Mistä se tuli virke tähän? No se tuli, kun minä jonakin näin, että oli semmoinen niin kuin kaksi kurkia, että ne oli kai vähän niin kuin lentohon lähärys. Ja sitten minä rupesin sitä tekemään ja mettästä semmoisen tämmöisen väärän kaulavärkin puusta ja traktorin istuun. Meni tuolta rikki. Joo, kyllä ne on tässä lapsesta asti ollut. Joo. Joo, sen tuos, joo. Joo. Ei elä, vanhemmat ei elä, mutta tätiä on. Tätiä on elossa, tätit on elossa. Joo. No niin, päivää taloa. Päivää. Täällä taas ollaan. Niin tullahan nyt taas. No terve. No terve. Ja kylmä on ollut. On ihan jääkylmä niin. Tässä. No terve. Terve, terve. Mites tavoin talo pitää? Kyllä, se on niin. Täällä on vanha rauha. Joo, tää on tosiaan samalla. Ihana lämpö. Joo, niin, kyllä se vie kuvaa. Niin. Aito lämpö. Lämpiä. Tämmöistä savannimaisemaa sitten yrittäisin, että... Niin, joo, sekin on siellä tosiaan. Niitä tärkiä ajataan katsoa, kun se oli se tehnyt, kun se oli aika paikka puhukaan, kun se on se maa. Niin, se tuli nyt vähän tuommoiseksi. Kyllä kun tuommoinen silloin olisi, kun nuolikelta saisi katsella siellä kotona niitä, niin kyllä olisi puolta helpompaa ja enempi keksisi. Keksisi käyttää materiaalia hyväksensä. Ja jotenkin nuo mittasuhteet selveytyy siinä enemmän, kun joskus joutuu pienestä kuvasta katsoa ja se on sitten vain yhdeltä kantilta se kuva otettu sitten. Mutta tässä ne kääntyylee näin, että näkee joka taholta, niin se on elävä malli, on elävä malli. Että niin. Se on melkein pyöriä. Pyöriä tuosta eri. Aivan pyöriä tuosta noin, on näin, sitten menee tuosta. Paljon valakostakin on tuo etupäässä, kyllä on valakosta. Ja vähän niin kuin V-kirja on tuosta sitten musta. Joo, niin on kyllä. Vaan tuon tiikerin korvan koko näytti olevan melkein saman kokoinen kuin tämä nenänpää, että kun muistaa vähän mittasuuretta. Mistäs metalleista tää lähtis? Se on kyllä hurjaa. Kupari. Kupari jotain kuparista. Kyllä. Puku päälle. Eikö se? Niin on. Mä olen vedetty tähän näin. Ihan kuin tuossa sellainen naamari, se olisi alla joku. Tää näyttää just kaikkein eniten sellaista Alpo-luomukselta. Se on tehty jostain oudoista osista. Joo. Uusi peto. Mitä on katajasta? Silmä on. Tosiaan on kivi. Graniittisilmä. Kokeilla sitten nuosta rinkaista vain tuolla. Pelti ja pyrstö. Ja niitä löytyy tämän kokoisia. Tää on vahva otus. Siinä ne on, nousevat ojan pohjalta pelottelemaan ihmisiä. Silmät tuo, kun luontokuvissa joskus niitä näkee, että kun niiden silmät sieltä vetestä sitten näkyy, niin on ne varmaan vähän semmoisia pelottavia. Ja... En haluaisi uida samassa joissa. Ei varmaan. Kyllä ne suurimmat, ne on jotain tätä luokkaa. Joo, kyllä ne on semmoista 5 metriä ja... Niin, ja pidempiä. Niin, ja viittiinkö ne sitten tonnin painaa vielä siinä mitäs, että painuakin niillä on. Tää on varmaan aika lähellä semmoista. Että voisihan siihen sitä jotkut pistää siihen korjata sitä. Niin, tää on semmoinen jatkuva lämmitteinen saunan kiuas.
ja että sai tätä hiukan niin kuin soukennettua tästä näin. Ja sitten painua niin paljon, että kun minä tuosta, kun mä sen sain valmiiksi, niin minä riukuja pitkin sen sitten verin tähän asti näin vaikka. Ja kielenä on rukkane. Kyllä. Silmänä on kivi. Kyllä. Siinä olisi sulle kans mallia, toi kilpikonna, kato. Niin. Sun pitäisi veistää tällaisia. Minä olenkin meinannut veistää semmoista kaula sitten näin ja sitten vielä näitä etumaasia vielä vähän taittaa näin, että tulisi vielä vähän näin. Että katos mikä täällä on, kuule anakonda. Huhuh, se on pelottava. Ne on kuule kärmeksi. Katoppa tuota päävärkkiä. Ei paljon kuvi, josta meinaa silmää erottaa. Mopon petaali. Myrkyllinen pää. Se on moperin osa vain. Siinä on kivikautista loistetta. Mitä on se emu vai? Emu. Muistuttaa silakan ruotoja, nuo paistetu silakan ruotoja. Niin... Ei millään pahalla tipuu. Minä ajattelin, että minäpäs teen sitten tuommoisen pienen palamuvesan sitten. Ja tänne jotakin piikkilankaa sitten, jotakin kierin tänne ja tuohon. Että minä ajattelin, että no pannahan, että on jotakin elämää tuolla. On hernekeitosta tosiaan tämä, että en tiedä sitten mikä palamu, mutta joku sieltä vesoo palamuun. Mm. Senkin idea tuli mulle, kun minä jostakin luontokuvasta ja mä näin sen niin äkkiä, että mä tajuhan kerkisin, että mulle jäi semmoinen mielikuva, kun se niin aivan vilahti yhtäkkiä, kun mä sen näin. Mulle jäi se mielikuva siitä, että se oli tuommoinen säteetäänen nuon ja mä muistelin, että siinä oli semmoinen varsi, näin meni, mutta sitäkään mä en muista sitten, että haarautuuko siitä tuommoinen pieni, mutta sitten täytyy paikata omalla mielikuvituksella, mitä jäi tiedosta vaille, niin on vähän semmoista, että... Mä kuulin, että tämäkin menee näyttelemään, mutta tämä oli vain tässä, niin männylle on, tein juuret, mutta mä panin sen vain heikosti kiinni ja... Kituman mänti Suomen korvista. Niin, Suomen saloilla. Suomen saloilla, joo. Tulee mieleen jotkut Picasson maalaukset, kun se maalaa puita, tommosia, huiskauttaa tommosia runkoja. Joo. Putkirunkoja. Mikäs sen nimi on? Topi. Kyllä, joo. Meillä oli semmoinen sotahevonen, Kahares Soras. Se oli siviiliskin sitten, teki vielä pitkän työpäivän. Ja... Miten sä oot nivonut nää osat? Miten sä oot leikellyt sen pellistä ja sitten? Joo, ja se on hitsattu vain tavallisella hitsillä. Siinä on komea toi liike ja muoto. Oletko saanut jotain taidekoulutusta, niin kuin opiskellut jotain? Et mitään? En osaa. Ja miten se ton, sä vaan ajattelet? Sä... Saa jostakin semmoisen idean ja siitä rupeaa vain sitten tekemään. Että... Tyypillinen semmoinen vähän varuillaan ja lähdössä oleva. Niin, justi. Hirveän paljon. Kato toinen valuu toi. Täällä on oma tupa ja oma lupa ja niin. Oma museo ja oma taiteilija. Niin, no se, no
se menee oikein oikein. Hän nyt löytänyt hyvä kuntoisia. No vuosikymmenet on tuo kurojuse ja se on häivittävä sitten tuommoinen neljä tuo ristikko. Tuossa on tuommoista jotakin, kai se on koulun jostakin, onko se seinätaulun. Se on niin kuin sellainen opetustaulu takana. Joo, se on jostakin vissiin. Hieno. Siinä on jotakin. Sehän voisi laittaa nyt vaikka seinälle. Niin, olkoon se. No nyt se on, kun se on niin aikaa tehdä. No niin, avajaiset. 51 maalattu teeri. Kyllä on kaunis tuo taulu, mutta se sinä vain saat sen. Hyviä perunoita. Tuo piisamit on näin syönyt. Oi, piisamit syönyt. No riittää niistä ihmisille. Niin, riittää. Myötä, että joka paikasta kaivaa. Niitä on vielä jäämähänkin, niin, vaikka ei olisi piisamit syönyt. Että on möllyttänyt pellon vain möllyäksi. Tää et ole maalannut sitten sen koomi. En minä ole sitten tosiaan, kun ei, minä näitä, niin kyllä tämä nyt niin kauan, jos vasara pysyy vielä kädessä työkalu, niin mä koitan tehdä näitä, mutta sitten jos vanhemmalla sitten sen jälkeen, jos sitten siihen aikaan. Kyllä se on ajatellut, että joskus tekee vielä kauniakin. Ja perunasta tulee kauniita. Niin. Ne on nätti. No puhtahan näköisiä. Niin kyllä. No ei säilykään oikein, kun se on jonakin pankon. Se täytyy olla mulla. Kun raskaimpaa työtä tekee, niin kädet tulee kankiaksi, että kummaksi se saakin sitten soitettua. Mutta niin, ja paljonkin, mutta... Mutta se tahtoo olla vähän sitä, kun niitä aikaansa tekee, niin sitten jo maalipurkia rupeaa katteleen, että... rupeaa pikkusen niin tilapäisesti kyllästyyn, niin... Sitten kun taas tulee joku muu idea taas mieleen, niin... Perämaassa kauniin ihmeen nähdä saa, kangastuksen harhaa hiekka heijastaa. Kuva luoksen kutsuu loistaa katoa, kukaan ei voi sitä saavuttaa. Paeltajaa kiehtoon näkyy houkuttaen, harha teille johtaa kadotakseen vain. Rakkaimmiksi koskaan nähdä sinut sain. Nyt en kuvaasi voi unhoittaa. Kangastuu, on kuva kuuman erämaa. Näin eksyen, mä sitä lähdin seuraamaan. Sua rakkain, nyt jopa hetki kaipaan. Sun kuva säilyy. Sen luotain helppuu auringon. Tän rattaimman, vaikkaata morkana hän on. Pois kiitän, hän jo kaskeleellaan. Vain kuvaan päivyn, yhä nähtäkoin sen. Mä taiteilijan sanomista tässä asiassa.
Enkä olisi maalannut, kun mä olisin tämän asian oikein poniannut. Sun pitää kysyä neuvoa, mutta niin. Pitää ottaa valmentajaksi. Näin. Joo. Jesus.